avaus Nippe Laitiselta tuonne hyökkäyspäähän. Nyt Mikko Kytölä kulmapotkusta antaa pohjalle. Tero Intala paukuttaa ja tekee ensimmäisen maalin ajassa 0.52. Siinä ehkä hieman Kasper Kangaskin yllättyy. Ja ne taitaa ainoastaan yksi olla tuota niin kuin oman maalin luota tehtyjä. Hän on noussut ja päässyt hyville vetopaikoille. Nyt tulee kadulta nopea vastaisku ja siinä on saman tien 2-0 tilanteeksi heille. Väinälä syöttää tuolta kulmalta ja Intala ryntää Milojevic. Se on rauhassa. Syöttö katkeaa Mikko Kytölään, mutta Kasper Kangas pääsee väliin. Jukka Kytölä rokottaa ja tilanne on 0-3. Huolimatonta peliä kotijoukkueelta. Kady haistaa tuon ja iskrivistys olisi kyllä kuvan arvoinen. Sinne ei saada kuitenkaan pelattua palloa. Stankovic. Toisin hieman parempi syöttö ollut. Rautianen vetää sieltä ja tekee maalin. 19.38 pelattu kotijoukkue avaa maalitilinsä. Pitkällä, mutta Lintula ei pääse sieltä ja jälleen palautetta tulee tuomaristolle. Kasper Kankaan avaus katkeaa sitten Jukka Kytölän lapikkaa. Sehän pääsee nousemaan laitaan pitkin, hakee etuyläsen ja sinne menee. 22.52. Kankaalle Kytölän hoitamiselle. Tällä kertaa ei Kangas saa kiinni. Tulee Kady jälleen, Väinälä katkaisee, mutta loppu viimein siitä Lasse Lintula menee lokkina paikalle ja iskee pallon maali. Tatu Ahonen on hölmistyneenä. Noilla Milojevic, Nyström, Rautiainen kolmikko, Stankovic, Grönholm tuolla maaliliepeillä. Nyström pelaa Rautiaiselle, Rautiainen hakee kaukaa vetoja, tekee maalin. Raise against machine soi ja Rake Rauti. Se näin varmasti tulee kuva olemaan, mutta palloa liikuttelemalla saadaan hyvätkin pelaajat väsymään. Nyt tulee Kady ja tulee todella tehokkaasti. Lintula jakaa maalin eteen ja hoittaa Lassi Lintula. Jukka Kytölä, Kytölältä hyvä syöttö. Siihen nostaan koispasta väliin. Intala pääsee nousemaan ja paukauttaa ottelun kolmannen maalisaajassa 31-50. Tällainen, mutta suunta huono. Nyt Pirttiolta syöttö epäonnistuu. Korhonen kuitenkin epäonnistuu osahaltuunotossa. Nyt palataan Pirttiolle vetopaikka ja Pirttioki näyttää, mistä lähtee hevosen potku, iskee takaa.